7 maalia. Me vaadittiin SM-liigan parhaan maalintekijän pyttyyden tuolla kaudella. Erinomainen aloitusvoitto ja sieltä painaa Steve Moses 2-0. Ei sen mitään. IFK vaihtaa maalivahtia. Tämä löyly riittää kanadalaiselle. Taistelemaan Matti Kuparista vastaan. Karalahti varmistaa viivalla, ottaa kiekon itselleen. Somervuori päälle. Karalahti syöttää ja 3-0. Riku Halo ja Jere Karalahden syöttää. Haalin ohjausta. HPK kasvatti pistää mailan väliin ja Karalahdelle melko mukava kotiavaus. Nyt tehot 1+1 ja siinä